Kuulin, että moni ei tykännyt Jaguarin brändiuudistuksesta, niin tässä olisi kuule vanhaa klassikko Jaguaria. 2009 vuoden Jaguar XF remmiahdetulla 4,2-litrasella V8. On pressatason ulkonäköä, hienoa isoa alumiinivannetta, kiiltävää maalipintaa, mutta missä tää auto oikeasti loistaa, niin on ehdottomasti sisätilat. Morjesta, me haetaan Luottobiiliin uutta myyjää. Täytä hakemus meidän profiilista. Täältä löytyy kauniin punaruskeet tahkapenkit ilmastoinnilla ja sähkösäädöillä. Kaikkea kivaa, pikku yksityiskohtaa. Erittäin laadukkaan näköinen keskikonsoli tämmöisillä puun värisillä yksityiskohdilla. Täältä löytyy sitten ilmastointi, erittäin siisti viimeistely kaiken kaikkiaan. Bowers & Wilkinsin kajarit vielä. Semmosia asioita, mitä nykyautoista tuppaa vähän puuttumaan. Takapenkilläkin on aika lokusat oltavat. Ja mikä tässä autossa myös loistaa, niin älyttömän pehmeä kyyti. Ihan presidenttitasoa, mutta tehostakaan ei jää kiinni. Tuu Luottobiilille kokeilemaan, miten tää laiva lainehtii.